No niin, me ollaan tässä viettämässä tätä juhlaa, niin kuin olemme muutaman kertaa jo todenneet. Ja mä koen, että mä puhuisin teille kahdesta miehestä. Se onkin mielenkiintoista, että kun ajattelin, että on meillä tämä kastejuhla ja olen yleensä aina opettanut kasteesta siinä yhteydessä, jostain syystä tällä kertaa laskettiin niin ajatus, että en opettaisi kasteesta, koska monet teistä ovat olleet mukana ja kuunnelleet varmaan jo ehkä kyllästykseen saakka samat kasteopetukset, vaikka ne ovat joka kerta hieman erilaiset olleetkin. Niin minulle laskettiin kaksi henkilöä Raamatusta tai oikeastaan yksi nimi. Ja minä ajattelin puhua tässä yhteydessä teille tästä nimestä Filippuksesta. Siihen sisältyy nyt sitten myöskin kaksi eri henkilöä. Raamatussahan on Filippus mainittuna useampaan otteeseen, ja Filippus tarkoittaa kreikan kielestä sanottuna, niin se on hevosia rakastava ja hevosten ystävä. En tiedä nyt sitten, onko tämä mitenkään niin sana sitten kummallekaan tai molemmille tai sinne päin, joo, saattaa olla, että saattaa osua, mutta todellakin katsotaan, mitä Herran sana ilmoittaa tästä Filippuksesta. Tässä on kaksi mieshenkilöä, ja meillä on sattumoisin nyt tänään kaksi mieshenkilöä menossa kasteelle, ja katsotaan, että josko Herra olisi antava näille molemmille jotain. Mä uskon, että Herra antaa meille kaikille tässä samasta. No niin, mennäänpä hetken päästä näihin kohtiin, mutta tosiaan tässä alustuksena tästä Filippuksesta nämä sanat. Ensimmäisestä kohdasta mennään tuo Johanneksen ensimmäiseen lukuun, eli evankeliumi Johanneksen mukaan, niin mennään ensimmäiseen lukuun. Ja siellä on 43 ja 46 jakeet, niin kertovat tästä ensimmäisestä Filippuksesta. Tässähän Jeesus kutsuu opetuslapsia seuraamaan itseänsä, ja tuossa yhteydessä on käynyt sillä tavalla, että Andreas, Simon Pietarin veli, oli ollut kuulemassa, kun Johannes Kastaja oli kastamassa, ja hän totesi, että katso Jumalan karitsa, kun hän näki Jeesuksen kulkevan siellä rannalla, vastarannalla, ja siinä yhteydessä Andreas Pietarin veli oli kuulemassa ja halusi tutustua myöskin, että missä tämä Jumalan karitsa, Jeesus Kristus, heidän tuleva vapahtajansa siihen aikaan, niin asui ja majoittui. Mutta hän meni myöskin tämä Andreas hakemaan veljänsä Simonia. 41 jakeessa tässä alustusta vielä, niin hän sanoi silloin, että me olemme löytäneet Messiaan. Se on käännettynä Kristus. Ja hän vei hänet Jeesuksen tykö. Se oli mielenkiintoista, että Andreas kävi hakemassa veljensä Simonin katsomaan Jeesusta. Johannes Kastaja kulki Elian hengessä ennen Jeesusta, ja Johannes Kastajahan todisti myöskin Jeesuksesta, että hän on se, jonka päälle näet hengen laskeutuvan ja jäävän, joka kastaa pyhällä hengellä. Me ihmiset kastamme vedellä, mutta Jeesus Kristus kastaa pyhällä hengellä. Tällä tavalla Raamattu ilmoittaa selkeästi. Mutta tässä me saamme katsoa 43-46 jakeesta Filippuksen kutsusta. Seuraavana päivänä Jeesus tahtoi lähteä Galileaan, ja hän tapasi Filippuksen ja sanoi hänelle, seuraa minua. Ja Filippus oli Betsaidasta, Andrean ja Pietarin kaupungista. Filippus tapasi Natanaelin ja sanoi hänelle, me olemme löytäneet sen, josta Mooses, laissa ja profeetat ovat kirjoittaneet, Jeesuksen, Joosefin pojan, Nasaretista. Natanael sanoi hänelle, voiko Nasaretista tulla mitään hyvää? Filippus sanoi hänelle, tule ja katso. Tässä on mielenkiintoinen kertomus siitä, että kuinka Jeesus tavatessansa Filippuksen sanoi vain hänelle, että seuraa minua. Ja me saamme ymmärtää, että Filippus oli uskollinen ja kuuliainen
joku perimätieto kertoisi vähän siihen suuntaan, että Filippus saattoi olla myöskin Johannes Kastajan opetuslapsia, ja sen johdosta päätellään näin, että tämä hänen lähtemisensä Jeesuksen seuraajaksi, hänen opetuslapseksensa olisi näin helppoa ollut. Eli se askel oli helppo ottaa, koska hän oli ollut aikaisemmin Johannes Kastajan opetuslapsi. Mutta todella haluan huomauttaa, että tämä on vain perimätiedon mukaan näin, mutta Raamattu ei anna ymmärtää sillä tavalla. Tänäkin päivänä Jeesus kutsuu Filippusta kaikkia niitä Filippuksia, jotka hän haluaa seuraamaan häntä. Ja meidän tulisi olla silloin hyvin aralla tunnolla ja tutkia sydäntämme, kun Jeesus kutsuu meitä seuraamaan häntä. Ehkä tässäkin joukossa on niitä Filippuksia, joita Herra sanoo. Hän sanoo tänä päivänä, että seuraa minua. Ja Filippus todella oli innokas, lähti seuraamaan ja meni Natanaelin luokse, jonka hän tapasi matkalla, ja sanoi heti hänelle, että me olemme löytäneet sen, josta Mooses laissa ja profeetat ovat kirjoittaneet, Jeesuksen, Joosefin pojan Nasaretista. Siis Filippus tunnisti selkeästi, ehkä Jeesuksen omien sanojensa mukaan tai sen teon mukaan, mitä hän teki siellä, niin sitten, että hän on todellakin, josta on ennustettu profeetoissa ja laissa. Sitten mennään katsomaan, mitä siitä seurasi, kun Filippus lähti seuraamaan Jeesusta. Mennään tuonne Johanneksen evankeliumin seuraavaan kohtaan, 6. lukuun, jossa Filippus oli seuraavassa vaiheessa esillä, kun oli opetuslapsia ja kansaa paljon Jeesuksen ympärillä. Me luetaan tuosta Johanneksen evankeliumin 6. luvusta ensimmäistä jakeesta muutama jae eteenpäin. Sen jälkeen Jeesus meni Galileaan, se on Tiberian järven tuolle puolelle, ja häntä seurasi paljon kansaa, koska he näkivät ne tunnusteot, joita hän teki sairaille. Ja Jeesus nousi vuorelle ja istui sinne opetuslapsinensa. Ja pääsiäinen juutalaisten juhla oli lähellä. Kun Jeesus nosti silmänsä ja näki paljon kansaa tulevan tykönsä, sanoi hän Filippukselle, mistä ostamme leipää näiden syödä. Mutta sen hän sanoi koetellakseen häntä, sillä itse hän tiesi, mitä aikoi tehdä. Filippus vastasi hänelle, eivät 200 denarin leivät heille riittäisi, niin että kukin saisi edes vähän. Niin toinen hänen opetuslapsistansa, Andreas, Simon Pietarin veli, sanoi hänelle, täällä on poikanen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Ja lopun me tiedämmekin, kuinka Jeesus teki suuren ruokkimisihmeen. Tässä me nähdään selkeästi Filippuksen elämän kautta, vaikka Filippuksesta ei mainita kovin paljon Raamatussa Uuden testamentin tästä Filippuksesta, mutta näemme selkeästi, että kun Jeesus oli hänet kutsunut, niin Jeesus odotti, että tietenkin Filippus lähti heti seuraamaan, mutta kun Filippus lähti häntä seuraamaan, niin Jeesus ei tietenkään odottanut, että hän olisi heti täydellinen seuraaja. Että meidän tulee muistaa se, niin kuin tästäkin esimerkistä näemme, että Herramme koettelee meidän uskon vaelluksessamme ja meidän uskoamme. Ja niin tässäkin oli tapahtunut, että varmasti Filippus oli nähnyt jo paljon ihmeitä, koska sanahan ilmoittaa, että jos niistä kaikista ihmeistä ja teoista, mitä Jeesus teki, olisi kirjoitettu kirjoihin, niin ne ei mahtuisi koko maailmaan nämä kirjat. Ja ne on vain osa tässä kirjassa, mitä me näemme, mitä Jeesus kerkisi tekemään. Ja nyt tässä me ymmärrämme, että kun Filippus oli Jeesuksen luona noussut vuorelle, kansanjoukot seurasivat häntä, koska Jeesus oli tehnyt niin paljon ihmeitä ja tunnustekoja. Tämä juuri ilmoitettiin tässä, koska he näkivät ne tunnusteot, joita hän teki sairaille. Eli tästä me voimme selkeästi päätellä sen, että Jeesus oli jo tehnyt valtavan määrän ihmetekoja. Filippus oli ollut näkemässä, mutta se, että hän oli ollut seuraamassa Jeesuksen opetuslapsena sitä, mitä oli tapahtunut, ei kuitenkaan ollut saanut vaikuttaa hänessä vielä sen kaltaista uskoa,
että hän olisi osannut ajatella toisella tavalla, niin kuin hän nyt ajatteli. Kun Jeesus alkoi katsomaan kansanjoukkoa, niin hän inhimillisesti luonnollisella ajatuksellansa ajatteli, että no, meidänhän täytyy lähteä hakemaan tuota ruokaa jostain. Ja hän alkoi tuo Filippus laskeskelemaan päässänsä, että mitenkäs nämä 200 denarin leivät, ei nekään riittäisi tälle kansanjoukolle. Ja niin monta kertaa sinulle ja minullekin käy, että kun meidän elämässä, uskon vaelluksessamme tulee vaihe, jossa tulee haaste niin sanotusti eteen, tulee joku tehtävä, tulee joku suuri asia meidän eteemme, niin me ajattelemme inhimillisesti. Me ajattelemme, että me emme voi muuta kuin päätellen tästä selvitä, että nyt täytyisi löytyä joku inhimillinen ratkaisu. Niin Jeesushan silloin koetteli Filippusta tässä asiassa niin kuin hän koettelee meitäkin. Ja tässä yhteydessä me huomaamme, että vaikka me olisimme seuranneet, niin kuin Filippus sai seurata Jeesusta jo monien ihmetekojen kautta, niin siltikään me emme voi vielä ajatella alkuvaiheessa, niin kuin ehkä myöhemmin sitten osaamme ajatella uskon kautta näitä asioita. Mutta näissä me näemme, että Jeesus puhutteli Filippusta hyvin rauhallisesti, hyvin rakkaudellisesti, hyvin lempeästi. Ei hän vaatimalla vaatinut, eikä hän pakottamalla pakottanut ketään. Eikä hän odottanut sellaista, mihinkä hän tiesi, että Filippus ei kykene. Mutta tässä me näemme, että uskon vaelluksessa on meillä erilaisia asioita, joissa me saamme kokea koettelemusta. Näin Filippus siis ajatteli järjellä ja päätteli, että kauppaan pitäisi lähteä, mutta ei ymmärtänytkään, että vieressä seisoo kaikki valtias Herra Jeesus Kristus, joka pystyy tekemään ihan mitä vain. No mennään sitten tuonne Johanneksen evankeliumin 12 lukuun seuraavaksi. Siellä Johanneksen evankeliumin 12 luvussa 20 jakeesta eteenpäin lukee näin. Ja oli muutamia kreikkalaisia niiden joukosta, jotka tulivat ylös juhlaan rukoilemaan. Nämä menivät Filippuksen luo, joka oli Galilean Beetsaidasta, ja pyysivät häntä sanoen, Herra, me haluamme nähdä Jeesuksen. Filippus meni ja sanoi sen Andrealle. Andreas ja Filippus menivät ja sanoivat Jeesukselle. Mutta Jeesus vastasi heille sanoen, hetki on tullut, että ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin, mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Joka elämänsä rakastaa, kadottaa sen, mutta joka vihaa elämänsä tässä maailmassa, hän on säilyttävä sen iankaikkiseen elämään. Jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua. Ja missä minä olen, siellä on myös minun palvelijani oleva. Ja jos joku minua palvelee, niin isä on kunnioittava häntä. Tässä on valtava sanan paikka, jossa me näemme monta asiaa. Kansa oli nähnyt, kuinka Jeesus oli mennyt Jerusalemiin. Hän oli ollut Betaniassa Lasaruksen luona. Ja sieltä Jeesus oli mennyt Jerusalemiin pääsiäisjuhlan aikaan. Ja siitä me tiedämme, että Herran ristiinnaulitsemisen aika lähestyi. Ja tässä puhutaan 20 jakeessa, että oli muutamia kreikkalaisia niiden joukosta, jotka tulivat ylös juhlaan rukoilemaan. Nämähän täytyy olla silloin käännynnäisiä, jotka ovat tulleet uskoviksi, jotka ovat tulleet juutalaisuskoon. Näin minä ymmärrän, koska he tulivat juutalaisten juhlaan, pääsiäisjuhlaan rukoilemaan. Tuskinpa pakanat olisivat sinne tulleet muussa tapauksessa. Mutta ehkä he olivat nähneet siinä yhteydessä jotain semmoista, mikä ei ollut kuitenkaan tyydyttänyt heidän tarpeitansa uskonnollisuudessa, oli muotomenoja ja kaikkea sellaista. Ehkä siksi, kun kreikkalaiset kuulivat Jeesuksesta, joka tuli tuonne Jerusalemin juhlaan, he kääntyivät hänen puoleensa ja tahtoivat kohdata hänet, josta he olivat kuulleet, että Jeesus
tekee sellaisia tekoja, joista kirjoitukset puhuvat vanhan liiton aikana. Monesti tällainen uskonnollisuudesta herääminen voi tapahtua myöskin meille, että me saatamme kulkea ikään kuin uskonnollisuudessa. Luulen, että me elämme elävässä yhteydessä Jumalaan, mutta silti olemmekin vain uskonnollisia. Mutta siinä vaiheessa, kun me todella kohtaamme Pyhän Hengen läsnäolon, kun me kohtaamme Jumalan armon, kun me kohtaamme Jeesuksen rakkauden, joka kumpuaa jostain ja vetää meitä puolensa, niin me haluamme lähestyä tätä lähdettä, me haluamme etsiä Jeesusta. Ja niin näille, mä uskon, näille kreikkalaisillekin kävi. He olivat tulleet käännynnäisiksi juutalaisuuteen ja olivat muotomenoihin päässeet sisälle, olivat menneet palvelemaan heidän Jumalansa pääsiäisjuhlille ja rukoilemaan, mutta joku heiltä puuttui. Heiltä puuttui joku todellinen kokemus pelastajasta, vapahtajasta. Ja siksi he lähestyivät nyt Filippusta. He tiesivät, että Filippus on opetuslapsi ja Jeesuksen lähimmäinen. Siinä vaiheessa myöskin apostoliksi jo nimitetty, niin kuin Matteuksen evankeliumin 10. luvussa me tiedämme, että Filippus oli näistä apostoleista, jotka nimitettiin, mainittu 5. listassa. Nämä menivät Filippuksen luo ja pyysivät häntä sanoen, Herra, me haluamme nähdä Jeesuksen. Tämä kaipuu tuli heille. Ja he tiesivät, että on olemassa joku, joka johdattaisi heitä Jeesuksen luokse. Filippus oli itse saanut armon, että hän oli saanut itse henkilökohtaisesti kohdata Jeesuksen, ja Jeesus oli sanonut vain hänelle, seuraa minua. Filippus oli lähtenyt seuraamaan, oli nähnyt, kuinka hän Jeesuksen seurassa näki paljon ihmeitä ja huomasi senkin, että Jeesus ei häntä tuomitse, vaikka hänen uskonsa oli vain sillä tasolla, että leipä ihmeenkin kohdalla hän olisi mieluummin lähtenyt kauppaan ja olisi ostamalla ostanut nämä. Mutta hän huomasi, että Jumalan armo on niin suuri, että vaikka hän heikkouskoisena ajatteli inhimillisesti niitä resursseja käyttäen, niin siltikään Jeesus ei häntä tuominut, vaan rakasti ja ymmärsi. Ja tässä hän sai kokea nyt, että hän sai olla toisten ihmisten johdattajana. Hän sai kokea, että hän oli kreikkalaisia, käännynnäisiä varten lähetetty, koska he lähestyivät häntä. Ja tässä me näemme myöskin, että kreikkalaiset kutsuivat häntä herraksi. Se kuvastaa sitä semmoista kunnioitusta, oikeanlaista kunnioitusta näiden ihmisten lähestyessä Jumalan voideltua. Jumalan voideltuna, niin kuin Filippus oli, koska hän oli jo saanut valtuutuksen apostolina lähteä kaikkiin kyliin ja saarnaamaan evankeliumi, oli saanut valtuuden ajaa pois pahoja henkiä, parantaa sairaita Jeesuksen valtuuttamana, niin kuin me tiedämme siellä Matteus 10. luvussa. Niin tämä oli puhutellut myöskin näitä kreikkalaisia, kun he lähestyivät, että he kutsuivat herraksi. Mutta mehän tiedämme, että meidän ei tulisi antaa kenenkään kutsua itseämme herraksi, vaan meillä on vain yksi Herra. Mutta tuohon aikaan tämä oli ihan ymmärrettävä asia. Mutta tämä vain kuvastaa sitä, että kuinka Jumalan voitelema henkilö, niin se voi ulospäin näyttää siltä, että kun he alkavat etsimään ihmiset Herraa, Jeesusta Kristusta, niin he myöskin tietävät, että näissä Jumalan palvelijoissa, meissä pyhissä, on jotain semmoista, joka laittaa heidät kunnioittamaan sitä, mikä meissä asuu. Häntä, joka asuu elävässä uskovassa, uudesti syntyneessä, eli Jeesusta Kristusta. Filippus oli mielenkiintoinen persona. Me voimme ehkä päätellä tästä, että miksi hän ei kuitenkaan mennyt suoraan Jeesuksen luokse, vaikka Jeesus oli hänet silloin kerran kutsunut henkilökohtaisella kontaktilla. Miksi Filippus meni Andrean luokse? Raamatusta me käymme näkemään semmoisen jännän asian, että Andreasta kun mainitaan, niin yleensä aina Andreaksesta kun mainitaan nimeltä täällä, niin niihin kertomuksiin liittyy lähestulkoon
aina tämä, jolle ainakin, niin tämä, että Andreas vei aina ihmisiä tavalla tai toisella Jeesuksen luokse. Hän vei oman veljensä Pietarin Jeesuksen luokse. Ja tässäkin Filippus lähestyi Andreasta ja Andreas vei sitten Filippuksen Jeesuksen luokse. Filippus meni ja sanoi sen Andrealle. Andreas ja Filippus menivät ja sanoivat Jeesukselle. Toinen asia, mikä tästä nousee mieleen, on se, että Jeesuksella oli läheisemmät opetuslapset, apostolit, jotka kulkivat aina lähellä Jeesusta. Että oliko tässä myöskin se, että Andreas oli vähän lähempänä Jeesusta kuin Filippus? Sitä en tiedä. Raamattu ei sillä tavalla anna suoranaisesti ymmärtää. Tämä on vain ajattelua. Mutta näin Filippus sai toimia johdattajana näiden kreikkalaisten osalta. Sitten me näemme, että Johanneksen evankeliumin 14. luvussa puhutaan seuraavan kerran Filippuksesta. Johanneksen evankeliumin 14. luku, ja me voimme siitä lukea 6. jakeesta eteenpäin, koska siinä alussahan on maininta siitä, että Jeesus menee isän tykö ja hän menee valmistamaan meille sijaa. Hän sanoi, että hän tulee takaisin ja sitten hän sanoi, että tien sinne te tiedätte, johon Tuomas sitten 5. jakeessa sanoi, että Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. 6. jakeesta alkaen puhuu Raamattu näin. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Jos te olisitte tunteneet minut, niin te tuntisitte myös minun isäni. Tästä lähin te tunnette hänet ja te olette nähneet hänet. Filippus sanoi hänelle, Herra, näytä meille isä, niin me tyydymme. Jeesus sanoi hänelle, niin kauan aikaa minä olen ollut teidän kanssanne, etkä sinä tunne minua, Filippus. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Kuinka sinä sitten sanot, näytä meille isää? Etkö usko, että minä olen isässä ja että isä on minussa? Niitä sanoja, jotka minä teille puhun, minä en puhu itsestäni, ja isä, joka minussa asuu, tekee teot, jotka ovat hänen. Uskokaa minua, että minä olen isässä ja että isä on minussa, mutta jos ette, niin uskokaa itse tekojen tähden. Tässä on mielenkiintoinen asia, joka nyt konkretisoituu siihen tilanteeseen, kun Jeesus on lähdössä pois isän tykö. Aikaisemmin Filippus antoi ymmärtää, että hän ei vaadi vielä opetuslapseltansa, apostolilta, Filippukselta niin paljon uskoa, niin paljon tietämystä, kun hän oli siellä leivän ruokkimisihmeen kohdalla matkalla. Mutta sitten kun hän on jo antanut opetusta ja vaellus on kestänyt jonkun aikaa pidempään, niin tässä Filippus kun kyselee, että Herra, näytä meille isää, niin me tyydymme, niin Jeesus vähän nuhtelee Filippusta myöskin hyvin rakkaudellisesti kuitenkin tässä, mutta hän on vähän hämmästyksissä. Niin kauan aikaa minä olen ollut teidän kanssanne, etkä sinä tunne minua, Filippus. Siis hän henkilökohtaisesti on varmaan osoittamassa hieman niin kuin pettymystä, murhetta, että Filippus, minä olen kulkenut näin kauan sinun kanssasi ja opettanut sinulle kaiken, mitä isä on käskenyt minun opettaa. Ja sinä olet saanut seurata näin kauan tässä minun vierelläni, kädestä pitäen kaikkea, mitä minä olen tehnyt, jotka oikeasti ovat olleet isän tekoja. Etkö sinä vieläkään tunne minua ja sen kautta isää? Tässä muutamia hetkiä sitten sain kuulla profeetan sanoina semmoiset ilmoitukset juuri, jotka sana vahvistaa selkeästi, että me etsimme niin monta kertaa tässä ajassa, kun me vaellamme esimerkkiä. Minä ainakin jouduin tunnustamaan sen ja miettimään, että mitä nämä oikein sanat oikein ilmoittivat, kun tällaiset ilmoitukset tulivat, että me niin monta kertaa etsimme mallia Jeesuksen maanpäällisestä vaelluksesta, kun hän vaelsi täällä sen reilun 3 vuoden ajan.
Onko se 3 vuotta vai 3,5 vuotta? Jumala yksin tietää. Niin, että kun hän vaelsi täällä ajassa, niin me katsomme mallia siitä, minkälainen oli Jeesuksen vaellus. Ja pyrimme matkimaan ja seuraamaan häntä. Ja ikään kuin ottamaan sen opiksi, mitenkä Jeesus toimi, että me voisimme tehdä samalla tavalla. Mutta itse ainakin havahduin siinä asiassa, että se ei kuitenkaan toimi sillä tavalla. Vaikka se on kuitenkin juuri sitä, mitä Jeesuskin tuli näyttämään, että me ottaisimme hänestä mallia. Mutta se, mitä hän tuli opettamaan meille, on mitä hän tuli kertomaan isästä. Se, että mitä hän tuli antamaan meille esimerkiksi, puhuu siitä hänen vaelluksensa aikana jatkuvasti, kuinka valtava on hänen rakkautensa isää kohtaan. Ja kuinka isän rakkaus Jeesuksen kautta on vuodatettu maailmaan. Ja siitä meidän tulisi oppia. Se, mitä me opimme hänen teoistansa, vaelluksestansa, ei auta meitä, että me yritämme tehdä samoja tekoja, me yritämme matkia häntä, tekemällä samoja asioita, puhumalla samalla tavalla, tai ojentamalla samalla tavalla kättemme sairasten päälle, tai käskemällä riivaajia väistymään hänen nimessänsä. Se ei hyödytä mitään. Koska se, mitä hän opetti ja tahtoo meille opettaa, on hänen rakkautensa isään ja isän rakkaus meihin hänen kauttansa. Ja tuo rakkaus vaikuttaa sen kaiken, että rakkauden kautta me teemme niitä tekoja. Ja kun Jeesus oli täynnä rakkautta isään ja isästä, niin se vaikutti hänessä kaiken sen tekemiseen. Se vaikutti aivan kaiken sen valtavan menestyksen, jos näin voidaan sanoa. Kuinka hän katsoessaan kansan joukkoja, ihmisiä, kuinka hän koki sääliä, sairaita, puutteen alaisia, eksyneitä kohtaan. Se kumpusi ainoastaan vain hänen rakkaudestaan. Meistä saattaa monta kertaa tulla väkeviä Jumalan palvelijoita, jotka vaellamme ja teemme niitä tekoja, mitä Jeesus opettaa meidän tekevän. Mutta meissä ei ole kuitenkaan sitä isän rakkautta. Silloin se on kuitenkin vain lihan tekoa. Ja me tiedämme hedelmästä, että se ei tuota hedelmää niin kuin sen tulisi. Tämän haluaisin sinulle opettaa, rakas kuulija, että kyselet Herralta, mitä hän puhuu sinun sydämellesi tämän kautta. Ja oppisit myöskin katsomaan, niin kuin minäkin tahdon oppia katsomaan, hänen vaelluksensa toisella tavalla. Mitä se puhuu minun elämääni ja sinun elämääsi? Hän vakuutti, että hän on isässä ja isä on hänessä. Sitten hän sanoo tässä 12 jakeessa eteenpäin näin, että totisesti, totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän on tekevä niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempiakin kuin ne ovat hän on tekevä, sillä minä menen isän tyköön. Tämäkin puhuu toisella tavalla. Ennen voidaan ajatella näin, että niitä tekoja, me mietimme vain niitä tekoja, että Jeesus, mitä hän teki. Me näemme vain ehkä, että kuinka Jeesus paransi sairaita, kuinka hän ajoi ulos riivaajia, että kuinka paljon tuli niitä avun tarvitsijoita, jotka saivat aina avun, että ne olivat niitä tekoja. Mutta hän tahtookin varmasti meille opettaa, että se onkin ne rakkauden teot, mitä hän teki. Se rakkaus, mikä vaikutti hänessä ja hänen kauttansa, että mekin saisimme olla osallisia siitä rakkaudesta, joka vaikuttaa ne kaikki teot. Ei ainoastaan samalla tavalla niitä tekoja koko vaelluksen aikana, mitä Jeesus teki täällä ollessansa, vaan myöskin meidän kauttamme, että me saamme kokea suurempia ja suurempia rakkauden vaikuttamia tekoja. Koska Jeesus meni isän tyköön. Ehkä tämä avaa meille jotain uutta sellaista, mitä emme ehkä ole aikaisemmin nähneet. Minä ainakin sain avata, tai Herra avasi minussa, minun silmieni hieman toisella tavalla lähestyä näitä asioita. Sitten hän lupaa, että ja mitä 13 jakeessa ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, että isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni, niin minä sen teen. Valtavia asioita. Ja kun me tiedämme, että jos Jumalan rakkaus on saanut meissä sijaa,
niin mehän emme pyydä itsekkäästi. Mehän pyydämme lähimmäisiämme varten sitä apua. Ja myöskin siinä tilanteessa, kun se käy rakkauden kautta tuo pyyntö, niin Jumala varmasti vastaa. Koska Jumala on saanut meissä silloin vaikuttaa sen, että Kristus on saanut meissä muotoa. Ja me pyydämme ainoastaan sen tähden, että se tulisi hänen nimensä kirkastumiseksi. Ei sen tähden, että kun minä rukoilen, niin valtavia asioita tapahtuu. Ei sen tähden, että kun minä lasken käteni sairasten päälle, niin tulee tapahtumaan valtavia asioita. Ei sen tähden, että kun minä huudan Jeesuksen nimessä riivaa ja väistyy, että se lähtee. Ei sen takia, että minä sanon, että nouse kuollut haudasta. Vaan sen tähden, että Jeesuksen rakkaus vaikuttaa kaikessa. Niiden ihmisten hyväksi. Tällaista opetusta Filippus sai hyvin läheltä kokea. Ja tänä päivänä, jos Herra puhuu teille Filippuksena näistä asioista, niin kiitos Jumalalle siitä. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Näin Herra sanoo, että se rakkaudesta käsin tulee se kaikki tekeminen ja kaikki vaikutus. Mutta muuten, jos me pyrimme noudattamaan käskyjä, niistä tulee meille taakka. Niistä tulee meille vaikea taakka, jota me emme jaksa kantaa. Sitten me katsotaan vielä yksi kohta, jossa Filippus oli mukana. Apostolin tekojen ensimmäinen luku ja 13 jae. Tässä me näemme, että kun Jeesus oli ylös noussut ja hän oli ilmestynytkin vielä näille opetuslapsille ja hänet otettiin pilvessä ylös taivaaseen, niin samalla tavalla hän tulee sitten takaisin jonain päivänä. Apostolin teko 1. luku 13 jae sanoo näin, että ja kun he olivat tulleet kaupunkiin, menivät he siihen yläsaliin, jossa he tavallisesti oleskelivat, Pietari ja Johannes ja Jaakob ja Andreas ja Filippus ja Tuomas, Bartolomeos ja Matteus, Jaakob Alfeuksen poika ja Simon kiivailija ja Juudas Jaakobin poika. Tässäkin luettelossa Filippus mainitaan viidentenä apostoleista. Filippus oli siis mukana nimeltä mainittuna siinä yläsalissa, jossa sitten hetken päästä kävi tuo taivaallinen humaus, jossa Pyhä Henki vuodatettiin koko maailman ylle ja alkoi Pyhän Hengen aikakausi, jos niin voidaan sanoa. Näin suuren armon sai Filippus apostolina kokea. Hänet kutsuttiin ja hän lähti seuraamaan ja me näemme, että hänen vaelluksessansa oli monenlaisia muutamia vaiheita ilmi tässä tullut. Mutta siitä myöhäisemmästä ajasta me emme tiedä, koska Raamattu ei kerro sitten, mitä apostoli Filippus teki, vaan sitten vaihtuu toisen Filippuksen tekoihin, joka on tämä diakoni. Mutta parhaiten säilyneissä perimätiedoissa, niin kuin iso Raamatun tietosanakirja sanoo, niin kertoisi, että Filippus olisi toiminut lähetyssaarnaajana vähässä Aasiassa. Tämä taas jälleen perimätietoa. Ja tämmöinen kirkkoisä Eusebius on sanonut hänen olleen suurena valona vähässä Aasiassa. Ja se oli 260 ja 340 sillä välillä, kun oli tämä Eusebius elänyt muistaakseni. Sitten hänen kerrotaan kärsineen myöskin marttyyri kuoleman tämä Hierapolissa, tämä Filippuksen. Näin tämä kuvaa hyvin ytimekkäästi ja lyhyesti erään palvelijan vaellusta, kuinka hänet kutsuttiin, kuinka hän lähti seuraamaan ja mitä Herra hänen elämänsä sitten opetti. Ja hän sai kokea paljon asioita. Mutta mennäänpä sitten tuohon diakoniin. En tiedä nyt sitten, puhuiko tämä sinulle kasteelle meni ja tässä Filippuksen roolissa jotain, mutta minä uskon, että tämä puhui meille kaikille jotain tänä päivänä ja se on Herran teko. Katsotaan tästä diakonista sitten, eli mennään apostolin tekojen 6. lukuun ja tässä on nyt toisesta Filippuksesta kysymys. Apostolien 6. luvussa 1. jakeesta tuonne 7. Niinä päivinä, kun opetuslasten luku lisääntyi, syntyi hellenisteissä nurinaa hebrealaisia vastaan siitä, että heidän leskiensä syrjäytettiin joka päiväisessä avunannossa. Niin ne 12 kutsuivat kokoon opetuslasten joukon ja sanoivat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta.
Valitkaa sen tähden, veljet, keskuudestanne 7 miestä, joista on hyvä todistus, ja jotka ovat henkeä ja viisautta täynnä, niin me asetamme heidät tähän toimeen. Mutta me tahdomme pysyä rukouksessa ja sanan palveluksessa. Ja se puhe kelpasi kaikelle joukolle, ja he valitsivat Stefanuksen, miehen, joka oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä, ja Filippuksen ja Prokoruksen, ja Nikanorin ja Timonin ja Parmenaan ja Nikolauksen antiokkialaisen käännynnäisen. Ja asettivat heidät apostolien eteen, ja nämä rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä. Ja Jumalan sana menestyi, ja opetuslasten luku lisääntyi suuresti Jerusalemissa, ja lukuisa joukko pappeja tuli uskolle kuuliaisiksi. Tämä on aina ilahduttanut, kun näin mainitaan Raamatussa hyvin selkeästi, että oli niin valtava vaikutus, että pappeja tuli uskolle kuuliaisiksi. Sehän kuulostaa toisaalta aika ironiselta, että kuinka näin, mutta kukin meistä sen tietää, mitä tämä meille puhuu. No niin, tilanne oli se, että siellä oli niin paljon tullut sitten kansaa, että siellä ei enää riittänyt sitten palvelusväkeä, ja tänäkin päivänä diakonin tehtäviin asetetaan ihmisiä, ja yksi näistä diakoneista, näistä palvelijoista oli sitten Filippus. Ja todellakin muistutan, että tämä on nyt eri Filippus kuin oli sitten tuossa aikaisemmin. Filippus sai tulla yhdeksi näistä 7, ja he tulivat asetetuiksi apostolien edessä. Apostolit rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä. Tällä tavalla asetettiin tehtävään. Eli siihen aikaan, ja niin kuin tulisi tänäkin päivänä asettaa seurakunnassa tehtäviin, niin että apostolit laskevat kätensä heidän päällensä ja rukoilevat. Näin lähti tuo työ sitten liikenteeseen. Filippus valittiin, ja Jerusalemiin tuli sen jälkeen valtavat vainot, niin kuin me tiedämme. Ja sitten kävi niin, että vainojen seurauksena koko kansa, koko seurakunta hajaantui. Ja 8. luvussa me näemme, että siellä kävi niin, että osa meni Juudeaan ja osa Samariaan, apostolien tekojen 8. luvun ensimmäisessä jakeessa. Siinä sanotaan näin, myös Saulus hyväksyi Stefanuksen surmaamisen, ja sinä päivänä nousi suuri vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan, ja kaikki hajaantuivat ympäri Juudean ja Samarian paikkakuntia, paitsi apostolit. Tässä on mielenkiintoinen asia, että Stefanuksen ura loppui hyvin lyhyeen, että hän oli väkevä, täynnä henkeä, pyhähenkeä ja voimaa, mutta silti hänen, sanotaanko, palvelustehtävänsä oli lyhyt ja ytimekäs. Kun nämä olivat sitten menneet Juudean ja Samariaan, niin tuossa toisessa, tai tuolla 5. jakeessa sanotaan näin. Ja Filippus meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Nyt tässä nähdään, että tuohon pöytäpalvelustehtävään, diakonin tehtävään, joka hoiti leskien ja orpojen ja näiden vähäosaisten asioita siellä Jerusalemin seurakunnassa, niin siitä tilanteesta tämä Filippus, kun lähti karkoitettuna vainojen takia Samariaan, niin hän ei enää tehnytkään siellä sitä pöytäpalvelustehtävää, vaan hänestä tulikin evankeliumin julistaja. Näinhän se käy selkeästi tästä. Silloin hänet lähetettiin vainojen kautta toiseen paikkakuntaan, toiseen alueeseen. Ja Filippus meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi heille Kristusta. Ja kansa otti yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui, kun he kuulivat hänen sanansa ja näkivät ne tunnusteot, jotka hän teki. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät pois huutaen suurella äänellä, ja moni halvattu ja rampa parani. Ja mitä sanotaan sitten? Ja syntyi suuri ilo siinä kaupungissa. Se on valtavaa, kun Jumala voima laskeutuu johonkin kaupunkiin, että siellä nähdään ihmettä ja tunnustekoja, että Jumalan voima saa ihmiset paranemaan ja Jumalan voima ajaa pois kaikista riivatuista nämä pahat henget. Tässäkin on mielenkiintoista nähdä se, että kuitenkin Filippuksen, tämänkin Filippuksen vaelluksesta voimme päätellä, että
Kaikista tärkeintä oli se, että hän oli kuuliainen sille tehtävälle, mihin hänet oli asetettu. Koska hänet asetettiin siellä Jerusalemissa pöytäpalvelukseen diakonin tehtäviin. Ehkä hänellä olisi ollut halu palvella muutoin. Ehkä sinullakin, kun sinut on kutsuttu Jeesuksen seuraajaksi, voi olla halu palvella sillä tavalla, että sinä olisit väkevä Jumalan palvelija. Ja sinä haluaisit olla juuri tämän kaltainen väkevä evankelista, joka lähtee tuonne toisille paikkakunnille ja julistaa siellä Kristusta. Ja ojentaa kätensä niin, että sairaat paranee ja riivaajat lähtee huutaen pois pakoon. Ja kansaan tulee suuri ilo, kun pelastuneita tulee paljon. Mutta tässäkin lyhyessä opetuksessa, mistä näistä muutamista jakeista voidaan oppia, on se tärkeä opetus, että kuuliaisena aina sille, mihinkä Herra asettaa. Ja kyllä se on näin, että joka ikisen täytyy lähteä pienistä askelista liikenteeseen. Ei se välttämättä sellaisessa tilanteessa tunnu kovin mieltä ylentävältä, että kun minusta tuntuu, että minusta tulee väkevä evankelista, että minä nyt lähden näitä leskiä ja orpoja auttamaan, ja vähäosaisia, että minä heidän pariinsa nyt menen. Että ei kyllä se nyt sopisi vähän näille toisille, varsinkin jos on hyvin tulenpalava ja innokas, niin se ja nuorikin vielä iältä, niin se saattaa olla sitten hyvin vaikeaa sopeutua siihen. Mutta silti aina pitäisi muistaa, että jos Jumala kutsuu, niin hän myös asettaa ja hän myöskin varustaa. Mutta aina vain varustaa sitä tehtävää varten, mihinkä hän on kutsunut ja lähettänyt. Että tämä on hyvin tärkeää, että Filippus toimi sen oman aikansa. Tästähän ei käy selville, että kuinka pitkä se aika oli, mutta todennäköisesti hyvin lyhyt aika. Ennen kuin vainot alkoivat. Saattaa olla, että Herra asettaa sinut palvelemaan pöytäpalveluksessa, diakonin tehtävässä, lähimmäisen auttamisessa, mitä se tulee olla aina, vaikka ollaan missä tehtävässä tahansa. Se tulee aina olla lähimmäisen auttamista, tavalla tai toisella. Niin ehkä Herra laskee sinulle sen tehtävän vain lyhyeksi ajaksi. Tai sitten voit olla, että sinua koulutetaan siinä tehtävässä pitkäänkin, mutta silti tulisi muistaa, että olla kuuliainen siinä tehtävässä, mihin Herra asettaa. Koska me emme voi itse korottaa itseämme, olla vain kärsivällinen, niin sitten kun Herra nostaa, niin sitten tapahtuu niitä valtavia asioita. Näin tässäkin Filippus sai sitten mennä, kun vaino hänet ajoi pois paikaltansa Jerusalemista, niin mennä Jumalan voimassa saarnaten heille Kristusta. Ja siinä syntyi todellakin valtava herätys. Sitten tässä on mielenkiintoinen vaihe, kun tämä apostolin tekojen 8. lukua luetaan eteenpäin 9. jakeesta alkaen. Mutta ennestään oli kaupungissa muuan mies nimeltä Simon, joka harjoitti noituutta ja hämmästytti Samarian kansaa sanoen olevansa jokin suuri. Ja häntä kuuntelivat kaikki pienet ja suuret ja sanoivat, tämä mies on se Jumalan voima, jota kutsutaan suureksi. Ja he kuuntelivat häntä sen tähden, että hän kauan aikaa oli noituuksillaan heitä hämmästyttänyt. Mutta kun he nyt uskoivat Filippusta, joka julisti evankeliumia Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksen Kristuksen nimestä, niin he ottivat kasteen sekä miehet että naiset. Ja Simon itsekin uskoi ja kasteen saatuansa hän pysytteli Filippuksen seurassa. Ja nähdessään ihmeitä ja suuria voimallisia tekoja hän hämmästyi. Mutta kun apostolit, jotka olivat Jerusalemissa, kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanan, lähettivät he heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen, ja tultuaan sinne nämä rukoilivat heidän edestänsä, että he saisivat pyhän hengen, sillä hän ei ollut vielä tullut yhteenkään heistä, vaan he olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Silloin he panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat pyhän hengen. Tässä on mielenkiintoinen asia, että tämä noita siellä oli häirinnyt kansaa sillä tavalla, että oli sitonut heidät tähän epäjumalan palvelukseen, että he luulivat, että tässä ihmisessä oli jotain sellaista voimaa, että he kulkivat sen ihmisen perässä ja hämmästytti suurilla teoilla. Tähän on hyvin selkeä
vertauskuva myöskin tämän päivän asioissa, että kuinka ihmisille tulee seuraajia, kuinka ihmisiä aletaan seuraamaan, kun kuvitellaan, että ihminen omistaisi jotain voimaa, tai että ihmisessä olisi jokin voima, joka vaikuttaisi sillä tavalla. Ja se on hyvin myöskin meille uskoville hyvin tarkka paikka, että me emme koskaan lähde seuraamaan ihmisiä ja etsimään ihmisiltä mitään apua, emmekä mitään voimaa, koska Jumala antaa sen kaiken ja hän käyttää ketä hän tahtoo. Tässäkin tilaisuudessa saattaa käydä niin, että kuka tahansa tässä olevista astioista tulee Jumalan käyttöön niin väkevästi, että me kaikki saamme olla kuin unta näkeväistä. Hän voi laskea kenenkä tahansa päälle voimansa ja käyttää ketä tahansa hyväksi. Että meidän tulisi aina muistaa, kun me olemme yhdessä koolla, että emme katso ihmisiä, emme odota, että Jumala käyttää tällä kertaa juuri tätä ihmistä, vaan että olisimme kaikki avoimena, kun me olemme yhdessä koolla ja käyttäisimme silloin sitä armolahjaa ja armoitusta, minkä Herra antaa itse kullekin, että seurakunta rakentuisi. Tämähän on se alkuperäinen tarkoitus, ja sillä tavalla Kristuksen ruumiin jäsenet rakentuisivat yhdessä ja kasvaisivat. Mutta tämä nyt vain sivuhuomautuksena tässä yhteydessä tästä Simon noidasta. Tässä myöskin näkyy se, että Filippus julisti evankeliumme Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksen Kristuksen nimestä. Ja sitten tapahtui niin, että he ottivat kasteen Jeesuksen Kristukseen. Tässä käy selkeästi, että julistetaan sana ja puhutaan Jumalan valtakunnasta ja puhutaan Jeesuksen sovitustyöstä. Ihmiset tulevat uskoon ja tulevat tietoiseksi, että heidän tulee ottaa vastaan kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen. Mutta kävi myöskin niin, että tässä kasteessa ei tapahtunut sitten myöskään vielä pyhällä hengellä täyttymistä. Jumalan henki, pyhä henkihän tulee ihmiseen, kun ihminen tulee uskoon. Että kysymyksessään ei ole se tapahtuma, jota myöskin kutsutaan pyhän hengen kasteeksi. Eli uudesti syntymisessä, kun ihminen kuulee Jumalan sanan, tulee synnin tuntoon ja kääntyy pois synnistä, pyytää anteeksi syntinsä, niin hän saa uudesti syntyä Jumalan sanan ja pyhän hengen vaikuttamana, ja silloin hänen sydämensä ympäri leikataan, ja sydämeen tulee sinetiksi pyhä henki, niin Jeesus silloin antaa tuon uuden elämän. Ja siinä tapahtuu pyhällä hengellä kastaminen. Minun ymmärtääkseni, mutta pyhällä hengellä täyttyminen on toinen asia, koska jokainen meistä on liitetty yhdessä hengessä yhdeksi ruumiiksi pyhän hengen kautta, siinä hetkessä kun me uudesti synnymme ylhäältä. Jokainen meistä on liitetty yhdeksi ruumiiksi, eli seurakunnaksi siinä hetkessä, kun me uudesti synnymme. Me olemme yhdessä hengessä kastetut yhdeksi ruumiiksi, eli pyhällä hengellä kastetut siinä hetkessä. Mutta on olemassa erikseen sitten tämä pyhällä hengellä täyttyminen, ja siihen vaadittiin, että kun Pietari ja Johannes tulivat, nämä apostolivat tulivat sieltä paikan päälle ja laskivat kätensä näiden päälle, että he saisivat pyhän hengen, ja rukoilivat heidän puolestansa. Ja niin kävi, että kun he panivat kätensä heidän päällensä, he saivat pyhän hengen. No näin tässä sitten 18-25 jakeessa on tämä kohtaus, jossa Pietari sitten vähän toruu tuota Simonia, kun sillä on vähän sydämen asenteet väärät, kun se meinasi ostaa sen lahjan, että hän saisi käden laittaa niiden päälle, että he täyttyisivät pyhällä hengellä, niin tässä Simon Pietari sitten nuhtelee. Mennään se asia nyt eteenpäin. Mutta 26 jakeesta eteenpäin sanotaan näin. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen, nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gassaan ja on autio. Ja hän nousi ja lähti ja katso, siellä kulki etiopialainen mies, Etiopian kuningattaren Kandaken hoviherra, mahtava mies ja koko hänen aarteistonsa hoitaja. Hän oli tullut Jerusalemin rukoilemaan. Ja oli nyt paluumatkalla, istui vaunuissaan ja luki profeetta Esajasta, niin henki sanoi Filippukselle, käy luo ja pysyttele lähellä noita vaunuja.
Niin Filippus juoksi luo ja kuuli hänen lukevan profeetta Esaiasta ja sanoi, ymmärrätkö myös, mitä luet? Niin hän sanoi, kuinka minä voisin ymmärtää, ellei kukaan minua opasta. Ja hän pyysi Filippusta nousemaan ja istumaan viereensä. Ja se kirjoitus, jota hän luki, oli tämä, niin kuin lammas hänet viedään teuraaksi, ja niin kuin karitsa on ääneti keritsijänsä edessä, niin ei hänkään suutansa avaa. Hänen alentumisensa kautta hänen tuomionsa otetaan pois, kuka kertoo hänen syntyperänsä, sillä hänen elämänsä otetaan pois maan päältä. Ja hoviherra kysyi Filippukselta sanoen, minä pyydän sinua, sano kenestä profeetta puhuu näin, itsestäänkö vai jostakin toisesta? Tässä Filippus sai oudon tehtävän. Filippus oli uskollisesti palvellut Herraa pöytäpalveluksessa. Hänet oli lähetetty vainon seurauksena julistamaan Kristusta Samarian. Siellä alkoi valtava herätys ja hän kastoi monia. Sitten hän saa siellä paikassa ihmeellisen tehtävän. Lähde autiolle tielle. Tämä onkin mielenkiintoinen kutsun ja vaelluksen kohta, kun sinä olet saanut olla uskollisesti jossain tehtävässä paikallasi, mihinkä sinä olet saanut kutsun, ja olet siellä ollut kärsivällinen, onko sitten vuodenpäivät tai kymmeniä vuosia, ja sitten saat nähdä, kuinka Jumala koroittaa sinut valtavaan asemaan siinä mielessä, että hän on katsonut sinut arvolliseksi toimia hänen kanavanansa, hänen astianansa jalossa käytössä. Ja siellä sinä näet, kuinka ihmisiä pelastuu, sieluja alkaa pelastumaan, sairaita alkaa paranemaan ja riivaajat alkavat lähtemään ulos. Saat kastaa ihmisiä, mutta sitten tuleekin sinulle kutsu, lähde autiolle tielle. Siinä kysytäänkin sinulta kuuliaisuutta ja nöyryyttä, niin kuin tässäkin tapauksessa Filippukselta. Kyllä jos inhimillisesti ajatellaan kuka tahansa meistä, että jos me vuosia tai vuosikymmeniä olisimme etsineet Herran kutsua ja olleet palvelemassa nöyrästi siinä paikalla, joka on hyvin sellainen pieni paikka. Ja sitten saisimme kokea valtavan ihmeellisen armon, että saisimme olla hänen voimallisessa käytössänsä. Että kun sen aikana tulee kesken kaiken kutsu, mene autiolle tielle. Lähteä nyt pois tästä herätyksen keskeltä. Lähteä nyt pois tästä valtavasta Jumalan siunauksen virrasta. Oletko sinä silloin kuuliainen Herralle? Kyllä meidät jokaisen pistetään siihen paikkaan jonain päivänä tavalla tai toisella. Olemmeko silloin olleet kuuliaiset tai olemmeko silloin kuuliaiset? Siinäpä hyvä kysymys. Mutta autiolle tielle piti lähteä Filippuksen. Ja hän meni ja tapasi tämän etiopialaisen kuningattaren Kandaken hoviherran. Ja tästä käy kuulema ilmi tästä sanasta, että tämä oli tämä Kandaken hoviherra, etiopialainen mies, se oli eunukki. Hänet oli kuohittu. Ja kun me tiedämme, että vanhan liiton aikana Herran seurakuntaan ei saanut kuulua ollenkaan kuohitut tällaiset henkilöt, ne olivat ulos heitettyjä kokonaan seurakunnasta, Jumalan seurakunnasta. Niin tässä meille käy mielenkiintoinen asia ilmi, että jos tämä mies oli kerran kuohittu ja tässä puhutaan, että hän oli tullut Jerusalemin rukoilemaan 27 jakeessa, että mihinkä hän oli sitten matkalla ollut? Mihinkä rukoilemaan, ketä rukoilemaan ja miksi? Jos vanhan liiton aikana ilmoitetaan selkeästi, että kuohittu ei saa kuulua seurakuntaan. No, Jumala on armossansa ilmoittanut kyllä tästä asiasta jo, että siihen tulee muutos ja tuli muutos. Jesajan kirjassa 56 luvussa on tällainen sana, 3 jakeesta eteenpäin. Älköön sanoko muukalainen, joka on liittynyt Herraan. Herra erottaa minut peräti kansastansa. Älköönkä kuohittu sanoko, minä olen kuiva puu.
Sillä näin sanoo Herra, kuohituille, jotka pitävät minun sapattini ja valitsevat sen, mikä minulle otollista on, ja pysyvät minun liitossani. Heille minä annan huoneessani ja muurieni sisällä muistomerkin ja nimen, joka on poikia ja tyttäriä parempi. Minä annan heille iankaikkisen nimen, joka ei häviä. Ja tämä Jesajan profetia on käynyt toteen Jeesuksessa Kristuksessa. Ja siitä lähtien hän todellakin, kun me olemme tässä apostolin tekojen 8. luvussa menossa, niin me voimme ymmärtää näin, että todellakin sen perusteella sitä asiaa jo sovellettiin myöskin tässä ryhmässä, joka sai mennä rukoilemaan Jerusalemiin. Jerusalemiin hän oli menossa, hän oli tullut rukoilemaan. Minä en osaa nyt tästä sen enempää sinulle avata, mutta näin olen tästä ymmärtänyt. Mutta hän oli paluumatkalla, istui vaunuissaan, ja sitten tosiaan Jumalan henki kehoitti Filippusta käymään tämän Kandaken hoviherran luo ja pysyttelemään lähellä. Hän kysyi, että ymmärrätkö myös, mitä luet? Eikä hän sitten voinut muuta sanoa, kun ei hän voi ymmärtää, kun ei kukaan häntä opasta. Tällaisessa tilanteessahan moni uskonnollinen ihminen vaeltaa, kun lukee Jumalan sanaa ja kirjoitusta. Ei ymmärrä oikeasti syvällisesti, mitä siinä lukee, koska ei ole Jumalan henki, joka avaisi. Mutta tässä ilmoitus selkeä siitä, että näin Kristuksen sanan kautta, kun Filippus puhui sitten tämän sanan, mitä tämä tarkoitti, joka Jesajan kirjassa oli ilmoitettu karitsasta, niin 35 ajan sanoo, että niin Filippus avasi suunsa ja lähtien tästä kirjoituksesta julisti hänelle evankeliumia Jeesuksesta. Eli hän sai kuulla evankeliumin Jeesuksesta tämä hoviherra. Näin Filippus sai kuitenkin palata siihen tärkeään tehtävänsä, evankelistan rooliin, johon hän oli saanut voitelun Jumalalta. Tämä ihminen oli niin tärkeä Jumalan silmissä, että hän kesken herätyksen siitä valtavasta siunauksen sateesta otti irrallensa Filippuksen ja lähetti hänet yhtä ihmistä varten autiolle tielle. Tämä on tärkeää meille muistaa jokaiselle, että oli mikä tahansa tilanne meidän palvelutehtävässä vaelluksessamme, että me siinäkin hetkessä olisimme kuuliaisia yhtäkin ihmistä varten, vaikka me olisi minkälainen työmuoto, jossa me saisimme palvella useita, kymmeniä tai satoja tai tuhansia ihmisiä. Jos Herra sanoo, että mene autiolle tielle, niin se on selvä merkki, että siellä on niin tärkeä ihminen Herralle, niin kuin kaikki ovat hänelle, että yhtäkin varten hän voi lähettää vaikka kuinka väkevän voidellun evankelista. Ja sillä tavalla hän myöskin opettaa meitä pysymään nöyrinä. Sitten sanotaan näin, kun Jeesuksesta oli evankeliumi julistettu, niin ja kulkiessaan 36 jakeessaan tietä he tulivat veden ääreen, ja hoviherra sanoi, katso, tässä on vettä, mikä estää kastamasta minua. Usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja kun Kandaken hoviherra oli kuullut evankeliumin Kristuksesta, oli usko syntynyt hänessä. Hän oli ymmärtänyt sitten, että hänet täytyy kastaa. Että tässä on vettä vieressä, mikä estää kastamasta minua. Hän kysyy Filippukselta. Ja tuo poistettu 37 jae, mikä tästä 38 käännöksestä uupuu, sanoo selkeästi, silloin Filippus sanoi hänelle, jos sinä uskot koko sydämestäsi, se tapahtukoon. Hoviherra vastasi, minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Niin kuin roomalaiskirjan 9. luvun 90. jae siellä sanoo, että jos sinä suullasi tunnustat, että Jeesus Kristus on Herra, niin sinä pelastut. Siihen vedoten tässäkin kohdassa tämä vastasi tämä hoviherra ikään kuin tuntien jo nämä kirjoitukset, että minä uskon, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Ja jos sinä sydämessäsi uskot, että Jumala on hänet herättänyt kuolleista, sanotaan siellä roomalaiskirjan 10. luvussa, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla
tulla vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Siksi Filippus kysyi, että uskotko sinä sydämestäsi? Ja tänäkin päivänä, kun me menemme tuonne kasteelle, niin me saamme tänäkin päivänä vain kysyä, kun vettä on ääressä, että mikä estää kastamasta. Ainoastaan se estäisi kastamasta tänäkin iltana nämä veljet ja kenties joku, jos vielä liittyy porukkaan mukaan. Että hän ei voi sanoa sydämestänsä uskovan, että Jeesus Kristus on hänet pelastanut, syntinsä sovittanut Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja että jos ei usko sydämessään, että Jumala on hänet herättänyt kuolleista. Nämä ovat ne olennaiset asiat, mitä tänäänkin minä kysyn, kun ennen kuin menemme tuonne kasteen hautaan. Mutta niin, kävi 38 jakeessa ja hän käski pysäyttää vaunut ja he astuivat kumpikin veteen, sekä Filippus että hoviherra, ja Filippus kastoi hänet. Me näemme tästä, että he astuivat veteen, eli vettä oli jonkun verran ja sitten molemmat olivat siellä vedessä. Ja Filippus kastoi hänet, ja kun he olivat astuneet ylös vedestä, tempasi Herran henki Filippuksen pois, eikä hoviherra häntä enää nähnyt, ja hän jatkoi matkaansa iloiten. Tänäänkin olisi iloista, jos Herran henki tempaisi minut pois, vaimoni viereen tuonne kuortaneelle, sen jälkeen kun tuo ihana tapahtuma olisi ohitse, mutta sitä en tiedä kuinka käy, mutta älkää sitten ihmetelkö. Mutta Filippus tavattiin Astodissa ja hän vaelsi ympäri ja julisti evankeliumia kaikissa kaupungeissa, kunnes tuli Kesareaan. Näin tästä johdannaisesti näistä kahdesta Filippuksesta me voimme oppia sen, että tällä tavalla Jumalan sana opettaa meille heidän vaelluksensa kautta monia asioita myöskin meille tähän päivään. Näin siis Jumala ilmoittaa Filippuksien kautta meille tänä päivänä asioita. Me näemme vielä tästä Filippuksen vaelluksesta apostolin tekojen 21 luvussa. Siellä 8. ja 9. jakeessa on vielä maininta tästä toisesta Filippuksesta, entisestä diakonista ja nykyisestä evankelistasta, tai silloisesta evankelistasta nykyisestä taivaassa olijasta toivon mukaan, ja uskomme näin totta kai. Mutta seuraavana päivänä me lähdimme sieltä ja tulimme Kesariaan, jossa menimme evankelista Filippuksen tykö, joka oli yksi niistä seitsemästä, ja jäimme hänen tykönsä. Ja hänellä oli 4 tytärtä, neitsyttä, joilla oli profetoimisen lahja. Näin siis tästä väkevästä Jumalan miehestä oli tullut perheen isä, ja hänellä oli 4 tytärtä, joilla oli jokaisella profetoimisen lahja. Tällä tavalla olkoon nämä sanat siunaukseksi teille Filippuksille tänään. Ja me menemme nyt sitten kasteen hautaan. Kiitos Herra, että sinä siunaat tämän sanasi ja jatkat Herra työtäsi jokaisessa. Ja kiitos Herra, että minä saan uskoa todeksi, että nämäkin sanat, jotka tänä päivänä olen saanut julistaa, ovat opetukseksi ja johdatukseksi monelle meille itse kullekin tänäkin päivänä. Kiitos, että siunaat jokaista ja jätät oikein muhimaan tuon sanan siellä, että mitä nämä Filippuksien elämän kerrat ja taivallukset sinun seurassasi, rakas Jeesus, puhuvat meille tänä päivänä. Opeta meille sinun rakkauttasi niin, että me ymmärrämme sen kautta vaikuttavan uskon ainoaksi oikeaksi tieksi tässäkin ajassa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen.